Noin, sieltä mennään rengas. Toinen tulee sieltä jo hyppyä. Lähtee suorittamaan keppejä. Toinenkin tulee hypyn. Sitten suoritetaan keppejä. Tuleeko tungosta? Jäikö joku kiinni verkkoihin? Noin. Siellä mennään. Kohta on valmista. Noniin. Sitten seuraavana on putki. Sinne niin. Ei mennä sieltä sisältä. Juoskaa ohi. Noin. Ja sitten hyppy. Muistatteko minne sit mennään? Noin. Ja maaliin tulee molemmat. Hyvä. Just noin. Kepit. Sano kepit. Yes. Noin, mene. Hyvin, ja putkeen jo, putkeen, jee, joo. Ja sitten hyppy. Ja taas hyppy. Vielä hyppy, noin. Noin, yes. Hyppy. Sitten juokse kepeille. Kepit, joo, yes, vau. Sinne niin menette. Putkeen. Putkeen menee, joo, putkeen vaan. Putkeen vaan. Noin, yes, ja juokse jo. Noin, nyt juokse tosi kovaa hyppy, sano sille. Hyppy, jee. Joo, juokse. Nyt vaan. Tomppaa. Kutsu Tomppaa. Noin, juokse. Et. Joo, putkeen. Juokse jo. Hyppy. Onko mennyt? Ei se auta, vaikka se huutaisit kuinka. Noin, hyppy. Noin, ja sitten taas toinen. Jee, hyppy. Joo, putkeen. Vau! Mikä jätkä. Tosi hieno. Noin, jes. Juokse jo. Noin, hyvin. Juokse jo, Pekka. Noin, nyt. Mene Damppa, mene. Hyvä. Joo, juokse. No niin, sit Pekka juokse. Joo. Jes, ja paljon. Käänny.